Tänä viikonloppuna kaikkina Euroopan jalkapallokentillä nostetaan punainen kortti Brasilialle ja tekee syytä kaikkia kannattajia mukaan runteiseen kampanjaan. Lanseerasi suomalaisen jalkapallon 100-vuotisjuhlan kunniaksi vuosi sitten pöydätty legenda urheilijoihin. Veikkausliigan legendat ovat pelaajia, jotka ovat olleet erityisen tärkeitä kannattajille, seuraajille ja paikkakunnille. Veikkausliigalle ja suomalaiselle jalkapallolle. Ensimmäisenä tarjotaan yhden ikäinen joukkoa, jatkossa Veikkausliiga on nimellyt 14 uutta legendaa. Edustettuina on nykymettyä 14 legendan joukossa ovat kaikki nykyiset Ja yksi näistä on Turun Kolmoseurasta Kuka Kekkonen. Ja sen lisäksi Turun Kolmoseuran pelaajista Jarno Henkikangas saapui edellisessä veikkausliigaottelussa Helsingissä HJK:ta vastaan 800 ottelun liigaottelun.